Netissä ja mediassa on viime aikoina pyörinyt paljon videoklippejä, jossa kuluttaja-droneja käytetään sotatoimissa. Itsellä on pistänyt silmään erityisesti videot, joissa edullisilla perusdroneilla pudotetaan räjähteitä vihollisen niskaan. Olen itse ahkera drone-pilotti ja minussa heräsi uteliaisuus, että mikä mahtaa olla pudotusten osumatarkkuus. Asiahan selviää parhaiten testaamalla se ihan itse. Heti kärkeen sanottakoon, että testi ei vastaa sotatoimialueen olosuhteita. Tämä on ihan pelkkä yleistason kokeilu pudotettavan projektiilin osumatarkkuudesta. Tämä video on varmaan monelle katsojalle pikkusen pettymys, kun lakiteknisistä syistä ei voida oikeasti pudottaa projektiileja lentolaitteesta. Itselle se oli ainakin. Mutta silti testitulokset saattavat olla muidenkin mielestä kiinnostavia. Koetta varten hankin droneen lisälaitteen, jolla voi kuljettaa pieniä esineitä. Alun perin oli tarkoitus testata projektiilien pudottamista dronesta, mutta Suomen dronesäännöt kieltää esineiden pudottamisen lentolaitteesta. Eli videolla ei näytetä ainuttakaan projektiilin pudottamista, koska lentolaitteesta ei tietenkään pudotettu mitään, koska semmoinen ei ole luvallista. Dronella on lennetty eri korkeuksilla ja projektiilien pudottaminen on erikseen mallinnettu kokeellisella tekoäly-simulointiohjelmistolla. Tarkkuusmittarina on toiminut varsin tavanomainen suomalainen tikka-peli. Se vastaa monilta osin kansainvälistä darts-peliä, taulu on hieman pienempi ja tikat muutaman gramman painavampia. Tikkaan on kiinnitetty pieni peruke, jolla se kytkeytyy pudotussimulaattoriin. Visuaalisesti vertaillen peruke ei merkittävästi vaikuta vapaapudotuksessa tikan lentorataan. Suomalaiseen tikkapeliin kuuluu 5 tikkaa, eli simulointi on suoritettu 5 tikan sarjoissa. Tikat on sitten asetettu maassa simuloinnin osoittamiin iskemiskohtiin. Ennen varsinaista testiä muutamia yleistasoisia havaintoja dronesta. Lintuperspektiivistä on yllättävän vaikea erottaa yksityiskohtia. Tuossa taustalla pyörii videoklippi viime kevättalvelta. Huomaatteko, missä kohtaa meikäläinen vilahtaa kuvassa? Paikallaan olevaa kohdetta on yllättävän hankala erottaa, vaikka en edes yritä erityisemmin piiloutua. Korkeuden kasvaessa maali pienenee nopeasti. Taustan videossa lennetään 5 lentokorkeudella. 1 metri, 10 metriä, 20 metriä, 50 metriä ja 100 metriä. Kaikista korkeuksista ensin normaali näkymä ja sitten maksimitsuumaus. Dronen lentorataa on todella vaikea arvioida maasta. Tätä olen testannut jo aikaisemmin reserviläisten ja metsästäjien kanssa. Suuntiman pystyy sanomaan, mutta etäisyys, korkeus, lentosuunta ja nopeus on käytännössä mahdoton arvioida silmämääräisesti. Etäisyydet hukkuvat erityisesti, jos jotakin katsotaan kameran linssin läpi. Moniko olisi arvannut, että tässä videoklipissä
drone on noin 5 metrin päässä kamerasta. Muutaman testikierroksen jälkeen selvisi, että optimaalinen pudotuskorkeus on 20-30 metriä. Matalammalta pudotettaessa tikan lentorata ei kerkeä vakaantumaan, ja korkeammalta maalitaulu oli niin pieni, että katsoin parhaaksi, ettei kannata edes yrittää simuloida pudottamista. Kummastakin korkeudesta simuloitiin useampi 5 tikan sarjan pudottaminen. 20 metrissä pudotettaessa 5 tikan sarjat pysyvät kohtuullisen hyvin kasassa. Melkein joka sarjassa yksi tikka osui tauluun, loput osumat enemmän tai vähemmän tiiviissä kasassa. Kolmestakymmenestä metristä ei tullut ainuttakaan osumaa varsinaiseen tauluun, mutta muutama osuma oli ihan senteistä kiinni. Hajonta kasvoi selkeästi pudotuskorkeuden kasvaessa. Osumatarkkuus oli selkeästi parempi kuin itse odotin. Oma odotusarvo oli, että drone ei edes lentäisi kunnolla lisäkuorman kanssa, mutta se vaikutti yllättävän vähän lentorataan. Kuorman kanssa nouseminen ja laskeutuminen vaati vähän erikoisjärjestelyjä, mutta varsinainen lento oli aika normaalia. Ihan harjoittelematta ja ilman kunnollista tähtäinlaitetta jokainen projektiili osui kohtuullisen lähelle maalia. Yhtään napakymppiä ei tullut edes vahingossa, mutta 20 metristä kaikki ja 30 metristä puolet osumista olivat 1 metrin säteen sisällä. Kuten sanottu, niin tämä leikkimielinen tiisti ei vastaa sotatoimialueen olosuhteita millään tavalla, mutta tulipa kuitenkin testattua, että konsepti on ylipäätään teknisesti mahdollinen.